Moi kaikille, mun nimi on Lari, tässä on Veera. Me ollaan tehty teille joulun välipäiville tämmönen kotitreeni, ettei pääse kunto putoamaan. 10 minuutin setti, 2 minuuttia alkulämmittelyä, 8 minuuttia treeniä ja se varsinainen treeni on sellainen villasukkia apuna käyttäen toteutettu hiittiharjoitus, eli villasukkahiitti. Yes. Hei, käydään nopea alkulämmittelyliike. Läpi meillä on 2 liikettä. Ilmakyykky ja mato, voimistelupuolelta tuttu matoliike. Ilmakyykyssä asetellaan kantapäät karkeasti hartioiden leveydelle. Pikkasen käännetään jalkaterin ulkokiertoa. Kun mennään sinne syvään kyykkyyn, niin puristetaan ne polvet sinne jalkateriin suuntaan. Kädet voi nostaa tuohon eteen ylös. Tehdään 1 kappale kyykkyä. Näin. Yhtä kyykkyä kohden tehdään 1 matoliike. Polvet ojennettuna, kädet kyynärpään kohdalta myös ojennettuna, tullaan korkeaseen lankkuun, kiristetään pakarat, kiristetään vatsalihakset sinne selkärankaan ja sitten kipitetään käsillä takaisin. Kun ollaan tehty 1 kappale molempia, tehdään 2 kappaletta molempia. Ja sitten homma etenee silleen, että 3, 3, 4, 4 ja mennään rauhallisella temmolla, vähän rauhallisemmin mitä Veera nyt tekee. Niin tosiaan se 2 minuuttia. Kun 2 minuuttia on hoidettu, sitten lähdetään tekemään hiittitreeniä. Meillä on hiitissä 4 osiota ja jokaisessa osiossa on 2 liikettä. Eli helpompi liikevaihtoehto ja sitten se vähän haastavampi. Valitset niistä sitten itselläsi sopivaan. Liike 1 on alavartaloliike. Helpompi liike on askelkyykyt taaksepäin. Ja nyt tosiaan, kun meillä on noin villasukat tuossa, niin liuutetaan niitä jalkoja. Liikepituus kuntotason, voimatason mukaan, mutta sitten muistakaa myös huomioida se, että hiittiharjoitus on aina semmoinen kova tehoinen intervalliharjoitus, eli sun pitää pystyä tekemään se liike nopeasti. Sitten haastavampi versio, jalka taakse ja pienen ponnistuksen kautta jalkoja liuuttaa, jalat vaihtaa paikkaa. Hyvä, riittää. Kakkososiossa edelleen 2 liikettä, helppo, haastava ja siellä meillä oli nyt tämmöinen keskivartalo vatsalihaksia rasittava liike, eli tullaan korkeaseen lankkuun, väkiät tuonne villasukkiin päälle, pikkasen taas kiristetään jo valmiiksi sitä pakettia, ettei selkä pääse notkolle, ja sitten vuorotahtiin liuutetaan jalkoja eteen. Mitä enemmän sä tuot painoa käsille, nojaat ikään kuin eteenpäin, sitä enemmän se keventää noita jalkoja, ja sä pystyt liikuttamaan niitä nopeammin. Haastavampi versio, polvet ojennettuna, vedetään molemmat jalat yhtä aikaa paketti kasaan. Tämä on tämmöinen vähän käänteistä linkkaria muistuttava liike, voimapyöräliike. Hyvä, riittää. 3. osio. Takareisiä, pakaroita ja jonkin verran myös selkälihaksia rasittava liike. Ennen kuin lähdetään suorittamaan sitä varsinaista liikettä, niin aktivoidaan sitä takaketjua. Kiristetään pakarat ja nostetaan lantio ylös niin, että pakarat irtoaa lattiasta. Nostatko verran vähän sitä oikeata kättä, niin näkyy. Jes, eli ilmaa pakaroiden alla. Sen jälkeen vuorotahtiin, kantapäitä kohti pakaroita ja sitten muistatte taas nopea tempo. Yes, haastavampi versio, molemmat jalat yhtä aikaa. Muistakaa hengittää, aina työvaiheeseen tehokas puhallus, muuten käy 3 kierrosta aika haastavaksi. Hyvä. 4. osio, viimeinen osio, etuketjuliike, varsinkin rintalihaksia, ylävartaloa, käsiä rasittava liike. Asetetaan kädet villasukkien päälle. Voit tehdä liikkeen korkeasta lankusta. Näin. Tai sitten helpotettuna polvet lattiassa. Helpompi versio. Lähdet liuuttamaan vuorotellen käsiä sivulta. Nyt tosiaan tässä liikepituus, niin sen nopeuden ja voimatason mukaan. Haastavampi versio. Molemmat kädet yhtä aikaa. Tuo käsien yhteen puristus muuten aktivoi tosi hyvin rintalihaksia, että kannattaa kokeilla ihan rintalihastreenissäkin. Hyvä. Ja niin kuin tuossa jo taisinkin teille paljastaa, niin 3 kierrosta. Työaika per liike 20 sekkaa ja jokaista liikettä seuraa 20 sekunnin lepo kautta siirtymä seuraavaan liikkeeseen. Eli 8 minuuttia. 2+8 eli 10 minuutin setti varmasti ehdit tehdä kotona. Sitten ruvetaan treenaamaan. No niin, otetaan mulle tuosta noin villasukat valmiiksi. Kello. Oota, nopea nollaus. Hyvä. N. Y. T. Nyt. Moi moi! Moi moi ja hyvää joulua! Nopeemmin, nopeemmin! No niin!